Stanislav Varanov, onnittelut Veikkausliigan debyytistä ja ensimmäisestä maalista. Kiitos, kiitos. Jännittikö? Jos rehellisesti, niin ei hirveästi. Silleen sopivasti, vähän. Kyllä, no se meni aika hienosti. Teit ensimmäisen maali heti ensimmäisessä ottelussa. Kerro vähän tosta. Wow, siisti fiilis. Mä odotan tätä niinku chancea, että mä pääsin pelaa tänne täällä. Ja hauska fakta, mä näin unta tänään, kun mä nukuin, että mä teen maali, kun mä tuun sisään. Joo, siisti fiilis. No, aivan uskomatonta. Pääsit vielä huudattaa ottelun jälkeen kannattajia. Joo. Onks tää on just jotain sellaista, mistä sä olet unelmoinut? Kyllä, on todellakin. Aina ihana pelaa tuollaisten hyviä faneja takana. Mä sanoin, että puolet maalista oli näiden takia. Siisti kannatus. Todellakin. Oot ollut 0-4 liekeissä tällä kaudella. Nyt tosiaan pääsit näyttää ihan edustusjoukkuessa sun taidot. Kuvaile itsesi vähän pelaajana. Sä saat olla vielä jollekin vähän tuntematon. joo. Mä oon pelannut, tää on mun klubi 0-4, nyt toinen kausi, mitä mä oon pelannut. Ja, no, pelaaja, miten mä sanoisin. Mä oon hyvin nopea mun mielestä ja aggressiivinen vastustajaboksissa. Mulla on hyvä laukaus ja ihan hyvät molemmat jalat. Hyvin vaarallinen vastustajapuolelle. Kyllä, ja varmaan osoitit just noita ominaisuuksia tuossa maalissa. Joo, todellakin. Oot nyt treenannut 1,5 viikkoa Edarin mukana, niin miltä on tuntunut? Onko tuntunut tasolla? Joo. Varmaan mulla, jos mä en tiedä, onko Lalli vielä näitä jälkeen, mutta varmaan mun lempi niin 1,5 viikkoa, mitä mä oon ollut. Tällä kauden ylipäätään. Varmaan lempi 1,5 viikkoa, mitä on ollut. Siisti fiilis, niin hyvä valmennus ja on ollut siisti. Toivotaan, että saadaan kuulla susta jatkossakin, kuten kuulet, niin kannattajat laulaa sun nimeä tällä hetkellä. Onnittelut ja toivottavasti näemme jatkossakin. Kiitos paljon.